missä me nyt ollaan tänään? Jaa, me ollaan Meijersillä ja tota niin, tiedättekö mitä ihmiset? Astutte juuri penkkispesiaalin numero 2 maailmaan. Kakkonen on ykkönen, no, tästä puhutaan. Huomatteko tämän hieman ei niin konservatiivisen asennon? Se johtuu siitä, että haluan olla niin kuin asiantuntevan näköinen. Joo. Asiantuntevat levyt ei kuitenkaan. Ei, kuten ollaan jo monta kertaa sanottu, meistä kumpikaan ei enää ole penkkipunnertajia. Meistä puhutaan imperfektimuodossa, kun puhutaan penkkipunnertajia. Kun tosiaan näette, että ollaan vähän niin kuin reenikamoissa, tarkoittaa sitä, että me ollaan reenattu jo ja koitettu saada mahdollisimman hyvä pumppi, että me näytetään edes vähän miehekkäämmiltä tässä tehdessä tätä hommaa. Joten stay with me. Luvattiin, että puhutaan vähän asennosta ja itse penkkaamisesta teidän kanssanne tällä hetkellä. Mutta asiasta toimenpiteeseen. Tosiaan, meillä on tässä Leoko. Se on meille kaikille tuttu. Usein olen kirronut sen alimpaan piippiin. Mutta joskus me ollaan tehty yhteistyötä ja silloin me ollaan onnistuttu kyllä hienoin menestyksiin. Tosiaan, rautaa tässä nyt ei ole hirveän paljon. Mitä se kuvaa? Tää tankoo, kun se on ihan uuden karhe. Kyllä, se on grand. Tää ottais kovilla, kun tintu taas menemään. Lähdetään hajottamaan tätä Allun asentoa. Kuten olette varmasti nähneet, Allu ei mene makaamaan näin. Ja ota siitä asentoa, tai niinku tankoa käsille. Kisanostoissa mä tuun täältä takaa. Tähän on ihan syynsä. Ihminen on luotu heittämään tässä asennossa, ei makuasennossa. Ja tässä asennossa sä saat keuhkoihin enemmän happea, enemmän painetta itseesi, ennen kuin sä siirryt siihen nostovaiheeseen. Mutta tässäkin on sellainen pointti, että tää kannattaa harjoitella huolella. Meidän kun sä meet paineiden kanssa tuohon nostoasentoon, niin sitä ei pysty enää sit säätämään. Se on niinku lupsahdettava kerralla siihen. Ja sit vaan lähettävä nostaa. Mä tein tän nyt kerran tässä, ja sitten eikö mä selitän osissa, miksi mä teen mitenkin näin. Nyt se lurpsahtaa sinne tosta noin. Hop. Näin. Siinä oli mun kisanosto. Aika lailla oli lämmitti sydäntä käydä toi tekemästä pitkästä aikaa. Eli lähdetään purkaa tilannetta. Mennään istuun tänne taakse tosiaan. Laitetaan kädet siihen kohtaan, mihin sä haluat ne laittaa. Itse laitan nimettömän tuohon merkkiin. Ja tässä kohtaa, ennen kuin otetaan paineita, laitetaan jalat melkeinpä suoraksi tuonne, niin paljon kuin ne tavallaan menee tuonne. Silleen tuo rinta kiinni tuosta tangossa. Se tarkoittaa vaan sitä, että ne on just oikealla kohdalla, kun sä täältä lähdet tulemaan. Sitten nousee vaan enää niin kuin varpaan. Liike ei enää muutu siinä. Tarkoitus ei ole stepsutella enää jalkoja mihinkään suuntaan sitten. Puista tankoa. Itse tein sen niin, että tämä väliliha tässä, laitan sen tuonne alle. Huomaatteko? Painan sen tuonne alle ja otan sen jälkeen vasta kiinni. Tämä on tarkoitus ihan sen takia, että se luo kipua ja sellaista kiukkua. Tämä on ainoastaan maksiminostossa tein tämän itse. Se luo sellaista kipua, tekemisen meininkiä ja niin kuin ehkä vähän sitä raastavaa pakko tehdä tämä homma. Kun se otetaan oikeasti karheasta tangosta, laitetaan se tuonne alle ja puristetaan se kiinni ja otetaan siihen plus 200 kiloa päälle. Se sattuu. Mulla oli joka kerta nää auki, kun mä olin käynyt kisoissa. Mutta niin kuin mä sanoin, tässä selitetään vaan meidän tekemistä. Tämä ei välttämättä ole kovin korrekti normaali salimakelle, mutta anyway. Jalat sinne oikeaan kohtaan ja sen jälkeen hapet sisälle. Luisutaan varpaille päälle ja sieltä hartiat penkkiin ja samantien lukkoon jalat alle. Avustaja antaa raudan käsille. Sen jälkeen vaan tanko rintaan ja sen jälkeen puhallus ulos. Ja odottaa räkkiä. Hyvin yksinkertaista, kun sen oppii. Erittäin tehokas keino saada enemmän painetta, enemmän happea ja, niin kuin mä sanon tässä pikku asiat, tekemisen meininkiä. Kun sä lähdet itsellesi hakemaan tätä tekniikkaa,
mittaa itsellesi jalkaa sen. Kuinka pitkällä sulla pitää olla se jalka suorana, kun sä lähdet tuolta tulee tuolta alta. Että kun sä tuut asentoon, niin sä et lähtisi enää sitä liikuttelemaan sitä jalkaa, vaan sä lukitset itsesi siitä, kun sä lähdet tuolta alta tulee tuohon asentoon. Äärimmäisen tärkeää, että et enää jalkojasi nosta. Meinaan jännitys muuttuu siinä koko hommassa. Sanoisin, että tuolla tekniikalla en ole kenenkään nähnyt tavallaan istuvan tuolla ja tulevan tuolta sitten hapen kanssa. Tuo tekniikalla on tehnyt isoimmat romuni, mitä on ikinä tehnyt. Mutta tosiaan siihen liittyy se riski. Jos et harjoittele sitä tarpeeksi paljon, sä et saa sitä loksahdettua, sitä asentoa kerta toisensa jälkeen paikalle. Sä et voi liikutella itseäsi, kun sulla on 240 kiloa rautaa. Tai sun niinku maksimirauta. Et sä haluu päättää sun asentoa enää. Vaan se on niinku start and go. Ja silloin tehdään rumia rautoja, kun kaikki tuntuu hyvältä ja se sellainen rutiini osuu kohdalle. Mutta tää tulee vaan oikeesti harjoittelua. Näin minä olen nostanut tuollainen. Mä uskon, että yleisiä sellaisia pääpiirteisiä asioita tekniikasta kannattaa omaksua. Mutta jokaisen kannattaa itselleen hakea sellainen tekniikka, mikä toimii just sulla. Saanko mä koittaa sitä sun tekniikkaa nyt? Joo, ole hyvä. Okei. Käytä mun välivirta. Ota kiinni näin. Näin. Käännä välivirta. Sen jälkeen meet sinne alle. Ja ennen kuin sä tuut sieltä lavat penkkiin, sä meet ensin niin kuin painon varpaille. Ja sen jälkeen lavat penkkiin. Ja lavat on koko ajan yhdessä, kun sä lähdet tässä menemään. Ja hape, ihan oikeesti hape niin paljon, että sun naama nousee pystyyn. Siis noussut pelkästään. Ai vittu! Mut harmi vaan, kun meistä kumpikaan ei niin olla niin perfektejä molemmat. Kun nyt varmasti siellä jokainen myöskin haluaa tietää jotain. Apuliikkeet. Käydäänkö nopeasti läpi, niin sit saadaan tää koko setti tehdä. Lankupenkki. Penkki mun on sotteella. Kuinka tukevasti on kiinni lankusta? Miksi juuri lankkupenkki oli sinun mielestäsi ei paras toimiva? Ei itse asiassa ollut, mutta annoin ensimmäisen esimerkin apuun. Ah, okei. Okay. Mä tarkoitan, että nyt puhutaan sellaisesta, mitä sinä olet tehnyt? No tätäkin, tätäkin joo. Mitä tämä stimuloi parhaiten? Tämä on sikäli hyvä, että tässä saa venytyksen eliminoitua kokonaan pois. Mutta tämä on sikäli huono, että tässä on stoppi eli pysähdys. Onko sulla mitään apuliikettä tähän muuta kuin kapea penkki tai ei, tässä penkki punaista? Mun apuliikkeet ei tapahtunut penkillä. Vaan lattialla? Ei. Minä tein pinnapenkkiä. Mä voin näyttää sen teille, kun saadaan tuohon vaan penkki tuohon voimatelineeseen. Ja voin näyttää, moni teistä on se varmastikin nähnyt. Siinä oma, kuten olen monesti jo sanonutkin, olentajat nämä, ne ovat hyvin heikot. Niihin tarvittiin sitä voimaa. Ja mä tein pinnapenkkiä niin, että mä säädin noin pinnat niin, että kaikkein raskaan, vittumaisimpaan kohtaan on se tangon lähtöasento. Ehkä hieman alle siitä, jos mahdollista säätää. Ja karhennuksien ulkopinnassa nuo pikkurillit. Ja sieltä mä tein noin 3-5 toistoa todella isolla raudoilla. Ja mä tein vaan pelkästään ylös punnerruksen. Ja annoin sen tulla melkein vaparilla alas. Eli pam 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 pam. Pelkästään sen niin kuin räjähtävän kovaa ylös ja sen jälkeen pam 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 pam. Suosittelen kovasti kyllä niille ihmisille, kellä se loppuojennus on sitten niin kuin se, mihin tarvitaan ruutia. Itselläni ei ole ikinä ollut dieselipunnerrus, eli sellainen loppuun asti, vaan se on ollut, se lähtee erittäin räjähtävästi rinnasta ja se tulee niin korkealla kuin se tulee. Se saattaa olla, että se jää sen 5 senttiä, että se ei riitä se vauhti. Se on mun tapani ollut kunnetta. No, nyt käydään tekemään sitten ekana lattiapenkki. Sä saat mä tekemään sen. Mikä lattiapenkissä on loistavaa on se, että siinä on jo valmiina liike ja vauhti. Se vain antaa pikkasen helpotusta alhaalta siitä. Se simuloi mun mielestä parhaiten penkkipunnerisen kuollutta kohtaa apua siihen.
nyrkin verran kapeampi, mitä penkki punnerusote. Allu laskee sen alas, ei päästä paineta pois ja tönää sen maksiminopeudella ylös. Ja se mitä tässä tapahtuu on, kuten huomaat, ojentajat ottaa jousena vastaan, latsit ottaa jousena vastaan. Ja paino mitä se tuo aktuaalisesti alhaalla on, ei ole läheskään se mitä se kuorma on. Vaan se paino tulee vasta käsille ja ojentajille tossa. Tän voi tehdä myöskin sillä toisella tavalla, että lasketaan ne paineet pois. Mikä taas ei mun omasta mielestänikään ole se sellainen niin kuin ideaali ratkaisu, koska et sä penkkipunneruksessa niin laske niitä paineita pois sieltä missään vaiheessa, vaan sulla on paine koko päällä. Varsinkaan puolivälissä paineita. Mutta anyway, sä voit sen tehdä niin kuin, laskea sen tavallaan kyynärpäiden varaa tossa. Ja arvas missä tää tapahtuu, tää paineiden poistaminen. Kerro. Paita penkkaajille. Joo, mutta se ei niin kuin, tavallaan rappenkissä ainakaan ajatuksiansa. Koska se ei aja asiansa näet, kun mä asetin vähän hauistani paremmin, että näyttää leveämmältä. Joo, niin. Se, koska et sä ota tuossa penkissäkään niinku paineita missään vaiheessa pois. Sä oot paineistettu koko sun suorituksen ajan. Kyllä, ja varsinkaan siinä puolivälissä, missä se alkaa olla tässä simuloissa puoliväli tai vähän yli. Jos me tehdään oikeasti isolla raudalla tätä ja lasketaan paineet siellä pois, niin jotenkin voisin kuvitella, että se asento hieman muuttuu ja silloin kun tavallaan sit lähdetään ns. Kuolleesta kulmasta työntämään sitä rautaa, niin loukkaantumisriskikin saattaa olla isompi. Ajattelen itse samoin, että jos meillä on iso kuorma käsillä ja meillä on lukittuna esimerkiksi kaikki lihaspaineet, kulma, ikään kuin jänteiden jännitys, nivelen jännitys, ja lähdetään nostamaan sillä lailla, se on ihan fine, mutta jos me nollataan kaikki alhaalla, mitä jos siellä pikkasen muuttuu joku? Joo. Ja se kuorma tulee yhtäkkiä sekunnin murtoosassa siihen päälle, niin en tiedä. Niin, mä voisin kuvitella, että tavallaan siinä kun sen tekee sen, niin kuin sen suorituksen, jos mulla on tästä kaikki paineet, hop, ja mä työnnän ylös. Mä oletettavasti tavallaan käytän ihan varmasti just niitä lihaksia ja lihaksen osa-alueita, kun pitääkin käyttää. Mutta sitten kun otetaan vauhtia tavallaan tyhjästä kropasta, missä ei ole sitä painetta, niin yhtäkkiä saattaa aktivoitua sellaiset osat lihaksesta, tai supistamisjärjestys saattaa olla sellainen, että käy vahinko. Tämä on vaan mun teoriani asiasta. Sitten mennään osanostoihin, eli pinnapenkki. Pinnapenkki? Minä sanon niitä osanostoiksi. Ja osanostot, eli pinnapenkki. Kiitos. Tämä onkin se oikeasti niin kuin, tavallaan erittäin tuttu liike minulle. Tätä mä oon tehnyt tie ja ajat. Itse tein tämän hieman alempaa normaalisti. Nämä reijät on snadisti alempana tuolla Kirkkonummen salilla. Siellä ollaan tehty niin kuin enimmäkseen tätä. Ja ihan snadisti leveämpi. Eli varmaan tuo peukalon ensimmäinen viiva tuosta laitetaan karhennukseen. Eli tällä tavalla. Kokonainen penkkiasento otetaan. Koitetaan hakea lavat alle ja mahdollisimman pystyy kaari. Ja kun lähdetään nostaa, niin ihan samalla lailla puolelta ulos. Ja sit mä annan tulla se ihan vaan alas. Tällä tehtiin pitoa tonne, millä oikeesti saatiin sit työnnettyä se loppuun asti. Ja ei mitään, nämä on oikeasti sit vaan niinku spesiaalitreenejä, ei mitään pitkiä settejä. Näillä tehdään voimaa 1-3. Viiskin on vähän sellainen pitkä, mä käytin lämmittelynä vähän vitosia. Työsarjat oli kovia kolmosia. Ja näitä ei voinut tehdä joka viikko, koska sit kun raudat karkaa ihan hiton kovaksi näissä tällaisissa osanostoissa, niin sanoisin, että kerran kahdessa viikossa. On. Kerran puolitoista viikkoa on oikeasti aika kova tahti tehdä näitä. Ja nosto korkeus ihan sen mukaan, mikä itsellä on se kaikkein paskin. Niin, ongelma. Mutta se on vähän harmi, että näitä kun ei pysty ruveta porailemaan lisää, se on vähän sillä, mikä sieltä omalta salit löytyy. Mm. Toki mä oon joskus yrittänyt sitä kompensoida silleen, että mä oon nostanut penkkiä vähän ylöspäin ja mä oon laittanut tonne alle vähän jotain ja sen sellaista. Tätä on myöskin tehnyt ketjuilla apuna. Ja kuminauhoilla on myöskin laittanut niinku lisävastusta noista. Ootko muuten tehnyt hangbaaria vähän samaa? Oh. Minkälaisia rautoja? Kuminauhoilla. Niin, mutta sehän on tavallaan niinku roikkuu tuolta ylhäältä. Ja
Se kevenee koko ajan, tai raskanee ylöspäin. Se hanging pressi vai mikä se sanoi? Hang bar. No hän teki tota VSP-jätkät paljon niitä. Joo, kyllä. VSP olen tehnyt ja en kokenut kovin mukavanasta. Siinä karkaa raudat vielä isommas kuin tässä. Koska tavallaan siinä on niin vasta ihan siellä lopussa tulee se sun se oikein se rauta, mitä se painaa, koska se kuminauha on viritetty tuolta yläpalkista tankoon kiinni. Ja se keventää tässä alhaalla mahdollisimman paljon, mutta se on just tarkoitettu paitopenkkaan ja varten, koska siellä paitopenkkaan tarvitsee vasta ihan siellä lopussa sen maksimaalisen tehon itsestänsä ulos. Paitahan jeesaa aika paljon. Ei nyt ruveta puhua siitä, kun voidaan puhua monta tuntia tästä asiasta. Seuraavaksi siirrytään siihen, mitä varmasti olette odottaneetkin. Suomen mestari, Suomen ennätyksen haltija ja taitaa olla maailman toiseksi paras tulos, rekordoitu tulos. 175 kiloa lippipunnerus. Käydäänkö siellä? Heissan! Tervetuloa! Kallon penkkikouluun. Kallon Jokisen penkki kautta dippipunnerus kokeilukuntoilla. Lähdetäänkö liikkeelle dippipunnertamisen kanssa siitä, minkälaisesti tätä kannattaa tehdä? Moni tekee tämän ihan hirveän alhaalta. Siis täällä. Sä venytät sun rintaa ihan maksimaalisen määrän siellä. Kun tässä ei kuitenkaan rinta ole tarkoitus tehdä, vaan ojentajia. Tarkoitus on tehdä oikeasti ojentajia tässä. Toki rintakin aktivoituu ja etuolkapäät tässä. Mutta prioriteetti on ojentaja. Niin älkää lähtikö kääntämään itseänne tällaiseen epäluonnolliseen asemaan. Asentoon. Asemaan. 90 astetta kyynärpääkulma on jo aika alas viety dippipunnerus. Et siitä kohtaa, kun nyt puhutaan sitten, tehdään dippipunnerusta lisäpainoa. Siitä kohtaa 90 kulmasta, kun lähdetään nostamaan isoa rautaa, siinä mahdollisuus on lähteä, että se lähtee kippaan helposti johonkin suuntaan siitä. Sä et ole kovin stabiili enää siinä asennossa. Kun sulla on enemmän kyynärpäät tavallaan isommassa, eikö pienemmässä kulmassa. No hengästyy. Niin sä pystyt stabiloimaan sitä sun tekemistä paljon enemmän. Dippipunnerus itsessään on hyvinkin yksinkertainen laji. Ollut aina mulle erittäin sopiva ja hyvä. Mä menin tässä. Mä rupesin harjoittelee penkkipunnerusta 17-vuotiaana. Mä tulin salille ja siellä oli kavereita, ketkä oli käynyt salilla jo vuoden ja niillä oli noin 30 kiloa reisien välissä, kun ne teki dippipunnerruksia. Ja mä menin hyvin nopeasti niistä ohi lisäpainoissa. Eikä kovinkaan kauaa tosiaan, että mä pääsin 70 kiloon ja 90 kiloon. Missä mä sit viihdyinkin jonkun aikaa, kunnes sitten vähän erilaisilla lääkityksillä mentiin yli niistä. Mutta tää on aivan mainio laji. Mä teen tätä edelleenkin, on ruvennut ottaa tätä mukaan ohjelmaan. Tää saa valtavan hyvän paineen ylärintaan, olkapäihin ja ojentajiin, kun tekee ilman lisäpainoa. Lisäpainoa mä en enää tätä harrasta ihan tarkoituksellisesti. Tääkin on sellainen juttu, että mä dikkaan tästä ihan kympillä. Ja tää vie vähän mukanaan. Mä haluan laittaa tähän isoja rautoja. Ja se ei ole sit kovin järkevää podauksen kannalta. Mut katsotaan vähän tätä niin kuin NS-suoritustekniikkaa, mitä tässä oikeasti ei edes ole mitään suoritustekniikkaa. Kun tavallaan vaan, että mihin kohtaan sä haluat sen lihaspaineen tulevan, niin siten sä lähdet tätä tekemään. Voidaan tehdä kädet hyvin kapealla, mitä itse en suosi. Ihan vaan johtuen siitä, että mua sattuu kyynärpäihin ihan vitusti lähtee tästä tiputtaa tonne väliin. Itse suosin aika leveää asentoa. Ja tästä kun lähdetään tekemään dippipunnerusta, niin itse lukitan itseni, eli laitan käsille sen painon jo tässä vaiheessa. Eli mulle ei mene kädet ihan suoraksi, mutta mä niinku tavallaan nojaan. Joo, mulla ei täällä ole enää paljon painoa täällä jaloilla. Mä alan nojaa tässä vaiheessa jo käsiin. Ja tiputan itseni rauhallisesti lisäpainojen kanssa sitten alas. Ja silloin kun mä oon tässä vaiheessa jo tavallaan lukittanut mulle tähän käsilleni sitä painoa, jo siinä vaiheessa mulla on hartiat nousee korviin ja lavat menee yhteen, mikä on vähän niin kuin penkkiasento, jos takapäin oikein koittaa katsella. Ja
suoritustekniikka on hyvin yksinkertainen. Koko aika hartiat ja lavat pysyy samassa asemassa. Jos sä työnnät ihan ylös, niin sulta hajoaa tekniikka. Pidetään se vaan tossa. Ei auki, vaan tässä. Äärimmäisen hyvä apuliike penkkiin. Tässäkin mä tein ensin lämmittelyt kymppejä. Saatoin mennä kympillä jopa 125. 125 kiloa taitaa olla iso, mitä mä tein kympin. Ei kun 40 kiloa, anteeksi. Ja sen jälkeen päälle yleensä tein yhden kovan kolmosen tai vitosen. Kolmosen on tehnyt 150 kilolla. Ja ykkösen on tehnyt todistettavasti 175 kiloa. Ja 200 kiloa ei ole nauhoitettu. Mut siinä mä rikoin ton käteni. Mut niin, ei siitä sen enempää. Tässä, hyvät ihmiset, tästä voitaisiin jatkaa vaikka kuinka ja paljon legendaarisia asioita. Pysykää ihmiset kanavalla ja legendaarisesti sanon, pistäkää kommenttia. Olkaa ystäviä ja halaakaa toisiaan. Don't be a hater, be kind. Oh.